Mitä se sanotaan? Mitä blondi sanoi yliopistossa? Eikö mitä blondille sanotaan yliopistossa? Okei, mitä muita? Se on hyvä. Siis mä tiedän, mikä niitä on? Ai mitä? Mitä blondille sanotaan yliopistossa? Tiedätkö, Nelli? Ootko sä eksynyt? Miksi blondin toisia korvaa laitetaan valoa ja toisessa näkyy läpi? Mitä tapahtuu, jos laittaa taskulampu tänne blondin korvan viereen? Tulee, se valo tulee toisesta korvasta. Mut ties mitä takki. Tulee aika terve käsi. Sama kuin viimeksi. Ok. Hyvä 0-2. Onnis! Harvamman puolustusvuoro oli viime treenissä. Sattui välttämään. Miten sattui? Mitä? Pitääks tässä vetää se reverse vai ei? Se oli joku maanantai-juttu. Meidän rakkolainen vedettiin reversea tuolla. Vähän omilla säännöillä. Oh! Ite oot ruostees. Sekin blondi. Älä on nyt ilkeä. Sitä paitsi Kristan lapaa. Voisi mennä tehdä potkumaali. Sillä ei päästy top 10 highlightiin. Mut oli maali. Ha? Onko se miksi? En kerro. Sofia ja kundien salaisuudet. Kundien. Näetkö mä hikipisaroit? Vaikka mitä ei olla tehty. Aina sama soija. Nyt maali tai kumpikin tekee 10 punnarusta. Yes! Oh! En mä saa 10 punnerusta. Ne oli tyylikkäät takapiikit. Ota, missä on se penkki. Selityksen makua. Läpäle ei kai sattunut. Ei, siis mulla on tää takatökkä. Mä yritin käydä. Mikä tää oli? Muista. Eikö Anni sois teitä aloin vetää kalilosta syöstä syötti, niin... Sinkku. Oot sä sinkku? Mene sä Reetun kaa. Voit mennä, mä jään tänne lämmiin. Lämmiin flekseille. Treffeille? Flekseille. Flekseille. Nelli, sun pitää paljastaa mulle sun sinkät salaisuudet. Hei, mee! Vaihto oli mennyt ja leikkaa yksi. Jep. Nelli, sama! Älä unohda mennä. Varassa mä vien sen pelipaikan. Hei, mä näin sä pelast hyökkääjän. Oot sä ollut hyökkääjä nyt? Mä menen spakiks sun paikalle. Miss maali on? Hyvä hyökkääjä. Nelli! Jää! Yeah! Mä yritin jäy näyttää tyhjää maali itselle. Mä voin häviä Sofialle, tulee sanomista muuta. En mä pääse takaperin! Mistä lähtien Sofia alkanut takakarvaa? Ai! Onks tää mun paita? Tää on
oli kerrottu. Ai, tää oli mun. Mä olin kääntänyt sen rakolle sakot.